Tervetuloa Welcome Max 3 podcastin pariin. Tässä Rasmus. Ja Taru. Ja tämä on meidän neljäs jakso. Joo. Ja ajateltiin puhua vähän taas niinku lääkkeistä ja sitten tuosta keskuslaskimokatetrista vielä on asia. Ja tämä on nyt meidän viimeinen jakso tänä vuonna. Mm-hmm. Kyllä. Ja ei nyt vielä tiedetä, että milloin alkaa sitten kakkoskausi, mutta katsellaan sitä ei tiedä, sitten. Mutta siis tammikuussa kumminkin alkaa. Niin, tammikuussa joo. Joo. Ja nyt voisi laittaa tässä vaiheessa vielä tämmöisen muistutuksen justiin, disclaimer, että näissä meidän jaksoissa saattaa olla jotain ahdistavaa sisältöä, mutta siis luotetaan kuuntelijoiden oman arvostelukykyyn siinä, että et haluuko tietää kumminkin aihepiirin. Niin. Juuri näin, juuri näin. Mut joo. Mites mä ajattelin, että silloin kun sä pääsit kotiin sieltä sairaalasta, sen ekan sairastumisen aikaan, niin vähän siitä, että mitä kaikkia lääkkeitä sä sait kotiin. Joo, voit varmaan käydä niitä läpi tässä, niitä nimittäin oli aika useampia. No tietysti sytostaatithan annettiin siellä sairaalassa. Joo, kyllä. Mutta niitäkin oli myös siis pillereinä. Joo, joitain oli tiettyjä. Saanko minä luetella nämä täältä suoraan, nämä lääkitykset? No voit sä luetella. Selvä. Kun kotiin päästiin, oli verenpainelääkettä, vatsasuojalääkettä, vitamiineja, lääke, mikä estää bakteeritulehduksia, erikkelitrium duplo, sienilääkettä, hyvinvointilääkettä, lääkeummetuksen ehkäisyyn, silmätippoja, kortisonikuureja ja sitten olihan niitä kaikkia, mitä ikinä, kaikkia muita tämmöisiä. Niin ja sitten jos, sit oli monia erilaisia tulehduksia myös, esimerkiksi sulla oli varpaassa oli silleen ne kynnenvierustat, nehän tulehtui ja tämmöisiä, niin sitten kaikki niihin semmoisia kuureja oli. Kaikkihan nyt mä en muista, mutta on ollut sitten jokaisen niinku semmoisia täsmäjuttuja. Niin. Ja sitten ihonhoitoon oli rasvaa ja erilaisia rasvoja. Ja totta kai kaikki ylimääräiset muut niinku litalkiinit niinku vatsakipuihin ja mitä muuta nyt siinäkin. Niin, kipulääkkeet, joo totta. Ja kaikkia tommosia huimat panadol-kipulääkkeet, mitä sain kotiin pääsinä. Joo, en muuten muistanutkaan. Ja joo, sitten ihan oli perusvitamiineja ja esimerkiksi magnesiumia, saattoi olla kaliumia, natriumia, kun siinä on se vähän huono just se imeytyminen ja muu, ja sitten kun ei paljon syökkää mitään kunnolla, niin joo, sitten niillä vähän kaikenlaista tuommoista ylimääräistä, no ei nyt ylimääräistä ollut siinä vaiheessa, mutta ihan hirveästi oli kaikkea just, että joka vaivaan piti olla kotona lääkkeitä, niin kyllä se vähän ahdisti siinä vaiheessa, kun piti tämmöistä tehdä. Joo, ja siis näistähän on sitten osa sellaisia, että mitkä ei ole kelakorvattavia lääkkeitä. Valitettavasti. Että niin kuin yleensä just nämä vitamiinit ja tämmöiset, niin ne on ihan sitten itse maksettavia. Ja sitten muutenkin tässä voisi vähän miettiä, että näiden lääkkeiden lisäksi, että mitä kaikkea sitä piti ostaa esimerkiksi niin kuin apteekista, ja mitä kaikkea piti olla kotona, niin kuin kaikkea, että noihin lääkkeisiin liittyen esimerkiksi. Että esimerkiksi ne dosetteja piti olla. Lääkekuppeja, mitä kaikkea. Ja sitten oli, mitä se hammastahana, eikö mulla ollut se vahvempi hammastahanakin? Niin, no sekin. Piti olla tämä Durafatti. Kyllä. Sekin oli sitten ihan, että itse maksettava. Joo, kyllä, näin on. Ja kaikki tämmöisiä muutenkin ylimääräisiä. Pillerin puolittajaa. Joo, ja jos tarvisi jotain, mitä näet, puudutus, niin kuin emlaa, niin kuin pistää. Mä olin aika nössö silloin, mä halusin, että mut puudutetaan, tai siis pistetään verikoe. Huom, hyvä leukemia potilas, jolla pitää, joka vielä tuossa vaiheessa 3 vuoden jälkeen tarvii jotain puudutteita, mutta mä onneksi enää tarvii. niin, semmoista kaikkea niin siinä oli. Piti ostaa käsinöitä, noita hoitokäsineitä. Nitriilikäsineitä. Oksennuspusseja. Joo, ne oli kivoja, niitä tuli käytettyä paljonkin. Edelleenkin, kun mä katsoinkin kaapin pohjalle jossain himassa, niin siellä on jotain oksennuspusseja. Niin. Eihän ne siis oksennusta ole enää, mutta siis. Niin. Joo, ja tosiaan sit mähän jossain vaiheessa mainitsinkin siitä, että ne, mitkä on niitä kelakorvattavia lääkkeitä, niin siinähän on se vuosikatto. Mm. Että esimerkiksi tänä vuonna on ollut 592 euroa joo se lääkekatto. Että jos sä saat niitä kelakorvattavia lääkkeitä, niin sen verran sun kuitenkin itse pitää maksaa niistä, että alkaa saamaan sitä korvausta. Ja oliko meillä jossain vaiheessa silleen, että me päästiin loppuvuodesta kotiin vasta? Tai niin kuin, eikö se ollut siinä joku hoidon, tai että päästiin vasta niin kuin loppuvuodesta kotia? Että sitten käytännössä se
oli hetken aikaa se katto. Me ei saatu sitä edes täyteen, että saako uudestaan heti. Ei ole ollut, koska sullahan on ollut koko ajan siinä alussa niin paljon lääkkeiden ostamista, että ei ainakaan siinä vaiheessa ole ollut. Mutta, okay. Mutta tietysti jos semmoinen tulee, niin... Joo, se on just typerää, jos sä pääset vaikka mitä marraskuussa kotiin, se kerkeet saada se jokin 400 ja sitten heti kun tammikuun vaihtuu, ne alkaa uudestaan niin kuin alusta. Että se on mun mielestä ihan typerä juttu. Ja samahan se on kaikki muutkin nämä katot tavallaan, että on. Kaikki nämä kyllä. Sairaalamaksukatot ja Kelataksi... maksukatot ja kaikki. Mm-hmm. Nämä on tämmöisiä typeriä juttuja niin sanotusti. Joo, mutta pitää kuitenkin muistaa sekin, että kuinka paljon me täällä Suomessa kuitenkaan joudutaan. Niin, miten me laskettiin, että paljon mun hoitoihinkin on mennyt, eikö se ollut jotain, oli miljoonissa? No. Eikö sit sä puhu mukaan? No en mä, siis kyllä, siitä nyt varmaan saa. Siis kai sitä pitää niin. sanoa, että se on fakta asia, että ei tommosia maksuja missään, jos mä olisin jossain Amerikassa sairastunut, ei mulla ollut tommosia rahaa, mä olisin koko loppuelämäni velassa. Et kiitos siitä Suomelle. Niin, ettei noin tommoset maksut nyt loppujen lopuksi, kun rupeaa oikeasti miettimään. Niin... Mm-hmm. Ei ole pahoja. Niin. Mutta joo, kyllähän se on, että jos sulla on semmoinen joku tosi kallis lääke, niin kuin me silloin puhuttiin jo siitä. Siitä sienilääkkeestä. Niin, sit sienilääkkeestä esimerkiksi, että kun se oli 1 500 € lääke, ja kun sä meet ostamaan sitä, niin sun pitää maksaa se katto, se kuitenkin se niin, maksu. Se, niin, se, mikä oli vajaa 600. Se on ollut silloin joku 600 joo, kanssa. Niin, kyllä. Niin sen mä muistan, että on se 600kin nyt aika paljon sitten kerralla laittaa. No on se nyt tolleen yhtäkkiä niin, miettiä, että niin. Ei, niin kuin, ei mitään. Niin. Mutta joo, kyllä se on vaan pakko. Se on ihan, ei se kyllä mikään, en mä muista tarviiks mä sitä sienilääkettä justiin, sitä tiettyä sienilääkettä hirveän kauan. No kyllä se aika kauan oli, mutta sittenhän, eihän se sitten enää seuraava paketti maksa. Ei kun niin, sehän oli joku niin, muutaman euroa. Niin, kun maksanut just sen niin. katon. Niin kyllä. Ja samoin muissa lääkkeissä, mitkä on Kela-korvattu niin, siinä kyllä. kohtaa. Niin. Sitten voisin tuosta vielä sanoa tuosta rasvaamishommasta justiin, että sitähän tuli tehty aika paljon. Sitä joutui tekemään tosi paljon, koska miettii, että sytostaatit kumminkin, eikö nyt niin kuin vähän tule ihon kautta pois? Joo. Niin joutui aika paljon rasvailemaan, että iho pysyy kunnossa, koska mulla oli välillä oli aivan rikki iho. Ennen jopa siis tätä myöhempää käänteisyyttä, mikä tulee sitten myöhemmin. Mut siis piti aika paljon rasvailla, tosi paljon. Se oli, tosi, siis se oli hyvin raskasta mulle, koska miettii, että oli siinä kunnossa, että ei itse pystynyt oikein tekemään mitään just silloin alussa. Niin se, että pitää sitten toisen rasvata koko ajan, niin kyllä se aika niin, ahdistavaksi kävi. Niin, aina suihkun jälkeen piti rasvata. Joo, että sen takia sitten kun suihkuskin piti niin kuin, tai jatkuvasti ja niin kuin, semmoista, se oli aika raskasta, mutta pakko se oli tehdä. Tuommoisetkin pienestä asiasta niin kuin ärsytti. Tehdä, mutta kyllä se siinä vaiheessa, kun ei itse pysty mitään tekemään, niin kaikki asiat tulee ärsyttäväksi. Et ei jaksa koko ajan pyydellä apuukaan niin, sitten. Kun olihan se nyt prosessi, se suihkuskäyntikin kuitenkin. Oi Jeesus, se oli karseeta. Niin kun piti olla se suihkutuoli, että työntää sut sinne sillä, mitä nyt ollaan niin. puhuttukin tässä, pyörätuolilla mennä ja sitten nostella sinne ja sieltä pois ja sitten vielä kuivata ja rasvata ja tehdä kaikki. Niin. Se oli henkisesti raskaan juttu koko päivän aikana, fyysisesti. Joo. Sanotteko me kaarimaljoja? Sanotko kaarimaljoja, että niitäkin oli? Niin, siis niitäkin oli niin sieltä apteekista. Niin. Joo, siis niitähän käytettiin just aika paljon siihen, niihin, että jos halusi laittaa jotain hoitotarvikkeita tai jotain niin, valmiiksi. Ja yleensä me käytettiin katetrin puhdistuksessa justiin. Niin, niin sitten siihen oli hyvä laittaa ne kaikki. Nehän käyttää sairaalassakin niitä kaarimaljoja, just kun ne laittaa ne valmiiksi kaikki joo. toimenpidetarvikkeet. Pari kertaa on tullut nimittäin kaarimaljoja aika oksennettua. No sitä vartenhan se alun perin on. Karseeta, semmoinen pieni. Sitten kun se on semmoinen pahvinen, niin sehän tulee imeytyä hemmetti siitä läpi. Että. No mutta sitä vartenhan se on. No tosi kiva. Niin. Että joo, kyllä se. Niin. Ja sitten vielä toi, olihan mulla se suun puudut, eikö sä et tainnut siitä sanoa? Joo, siis semmoista suun, mitä laitettiin suuhun sitten, kun oli koska, suu oikein rikki. Niin... Koska suu oli niin rikki, että sitä pakko laittaa. Ei se kyllä hirveän mikään lohduttava juttu ollut, kun mä muistan aina senkin, no sen, mä en tiedä, onko taas tämä muuta hoitojaksoa, mutta ihan sama, että just se, kun oli suu niin rikki, niin sitten, kun ei just pysty syömään niin kuin yhtään mitään oikeastaan, etkä se pysty kunnolla puhumaankaan. Yhdessä vaiheessa oli niin paha, että mä just silleen, ja sitten kun suu on kipeä, niin sehän on oikeasti niinku ärsyttävin paikka, mikä voi olla niin niinku rikki. Ja mä muistan sen, kun eka juttu, mitä pystyy vähän edes syömään, oli ne pelmeenit. Muistatko? Muistan. Se oli, ja sitten kun oli vielä niin ällättävän makuisia, kun mulla oli se kortisonikuria, mikä ei maistanut miltään. Ja kun eihän makuaisesti kokonaan lähde, mutta se muuttuu sen verran,
eri makuaistiksi, että sä et pysty, sun on ärsyttävä syödä mitään, kun sä tiedät, miltä sen kuuluu maistua, niin ei. Ja just tää, kun miettii, että sitten heti sen jälkeen niin tuli korona tai pandemia, mikä sitten aiheutti sitä samaa asiaa, että makuaisti muuttuu. Mä sanoin, että ei hemmetti, jos mä senkin vielä kokemaan jotain putkea. Että. Niin, piti jotain kaikkia keittoja sulle yrittää sitten. Joo, kun mä olin sairaalassakin, alettiin niitä nutriinivalmisteita yrittää tyrkyttää, mutta hyi, siis ei pahalla, mutta ei, hyi, ihan karseeta. Se on semmoista paksua litkua, mitä oli pakko, vaikka kaikki ravitsemusterapeutit ja muut, näin. Joo, ei siitä se enempää. Niin. Sitten me voitaisiin varmaan siitä katetrista vähän puhua, siitä keskuslaskimukatetrista vielä. Olisiko teillä vielä hetki aikaa puhua katetreista? Niin. No kyllä tässä varmaan sen verran justiin olisi. Ai joo, no niin. Niin. Laitetaan linkki sitten. Joo, jakson kuvaukseen tulee linkki. Joo, siitä kyllä vielä siitä keskuslaskimokatetrista tarkemmin, niin ei aleta tässä nyt varmaan sen paremmin selostamaan. Joo, sitten. Ollaan me jotain siitä mainittukin siis joo aikaisemminkin. Jos me nyt aloitetaan tässä katetrin alusta, että silloin kun se laitettiin, niin oliko se silloin, aloitettiinko me sillä yhdellä vaan? Mulla oli vain yksi. Joo, sulle laitettiin yksi silloin, joo. Silloin joo alussa. Ja sittenhän se oli sulla vähän aikaa, ja sitten siihen tuli se joku se bakteeri. Kyllä, totta kai heti. Se ensimmäisen poistaa. Ja se oli karse, että se poiston jälkeen, kun siinä kumminkin se piti olla, kauas se piti olla pois, että se poistui laittaa uudestaan. No muutama päivä. Niin sitten kun piti olla se kummassakin kädessä kanyylit, totta kai kun tarvisi kaksi linjaa tietysti, koska mulla oli semmoinen keskuslaskemon katetri, jossa oli kaksi, mitä tämän porttia, kaksi, mikä tämän, niin luumenta, kaksi luumenta, luumen on sen oikea niin nimi, niin sitten kun piti olla 3-4 päivää apautterallaan se kummassakin kädessä se kanyli, niin muutenkin kun oli siinä kunnossa, ei oikein pystynyt liikkumaan, niin se ei hirveästi ikinä helpottanut sitä asiaa. Ja oliko se niin, että sen jälkeen laitettiin kaksi? Vai oliko se vasta jossain myöhemmässä vaiheessa? No, en muista yhtä. Musta tuntuu, että sulla on ollut silloin alussa vaan mulla oli yksi, joo, kun se oli kaksi luumeninen, niin ei tarvinnut. Niin, kun siinä oli se tuli jo myöhemmin, mutta joo. Että se oli semmoinen, että se laitettiin, siis totta kai nukutuksessa, mulle siis laitettiin ainakin henkilökohtaisesti. Ei sitä varmaan hänelle laita kenellekään. Mä en muuten itse asiassa tiedä. Toivottavasti ei, koska se olisi ihan karseilta. Mä en tiedä. Se oli just alussa, ei sitä tunne, että sä et tunne, että se on siellä. Niin kun. Mutta just se, että se jatkuva varominen, että kun siihen just ei saa tulla mitään kovia osumia, varsinkaan alussa sitä ei oikeastaan saisi niin kuin hirveästi vedellä, koska alussa se ei ole vielä kunnolla tunneloitunut, niin se voi lähteä pois sieltä. Ja okei, voihan se tietysti kuukauden jälkeenkin lähteä, mutta se on aika paljon vaatii. Mutta jatkuvastihan mä sitä pelkäsin, että se lähtee, koska se oli ällöttävä ajatus. Ja just sit se, että kun sä et voinut käydä saunassa, koska siinä on vaara, että se tulee joku bakteeri, sä et voi käydä uimassa. Mitäs muita, sun pitää tosi varoen muutenkin käsitellä, sitä se piti kumminkin putsata viikoittain, niin kun se ottaa lappu pois ja putsata sieltä alta ja desinfioida mitä muuta vastaavaa siinä piti tehdä sitten. Ja jatkuvaa hoitoa se kyllä tarvi. Ja oliko se, mitä 7 päivän välein sitä, kun monen päivän välein sitä piti huudella, jos oli ilman. Eihän se, totta kai alussahan mä olin koko ajan kiinni, mutta oliko se just viikko? Niin silloin kun oli kotona, niin se oli yleensä viikko, kun se piti huudella se katetri niin tavallaan. Että se ei mene tukkoon. Niin kuin sieltä sisältä. Ja senhän ne yleensä teki sairaalassa, kun silloin käytiin niin usein sairaalassa niin verikokeissa, niin siinä samalla. Mutta sitten, että jotkuhan tekee sitä kotona. Että niin se voi tehdä kotonakin, kun sulla on oikeat tarvikkeet siihen ja muuta. Ja sittenhän se putsaaminenhan oli kans noin viikon välein kyllä, se niin kuin siitä välein, ulkopuolelta joo ja siitä. Mutta tietysti useamminkin, jos tarvii. Niin, oli se oli kyllä oikeasti mitä mä sanoisin? Ootas nyt. Ja semmoista ärsyttävää oikeasti. Mutta se oli helpotus, kun loppujen lopuksi kun sen sai, koska niitä kumminkin jo koko päivän piti kaikkia lääkkeitä ja muita laiteilla ottaa verikokeita, niin se katetri kumminkin helpotti sitä elämää tosi paljon, koska kun ottaa verikokeita, niin se ei satu, ei tunnu millään tavalla. Ei se, niin kun, mikään laitto ei tunnu millään tavalla. Se on siinä helpotus, mutta se oleminen sen kanssa koko ajan, kun mä olin kumminkin aika monta vuotta sen kanssa.
Niin, sulla oli semmoisia pieniä välejä, milloin se oli hetken otettu. Pois. Niin. Ja sitten tuli taas takaisin. Niin, taas pois. Hetken takaisin. Niin. Ja sittenhän sulla oli vähän aikaa semmoinen paknappi. Jep. Ja se tuli tämän toisen miakkahoitojakson aikana vasta. Niin mulla on joku päivämääräkin siitä. Ei, ei se karttien aikana voinut tulla, kun ei karttia voinut käyttää paknappia. Ei, kun se oli, se oli ekan hoitojakson aikana, kyllä. Siis, niin. Se oli siinä lopussa, kun mä halusin päästä uimaan. Niin. Ja se on siis semmoinen ihon alle laitettava. Mä en osaa sitä tässä. Me on muuten puhuttu siitä, se on ekan hoitojakson asia. Niin, ei ollakaan. Mä voin siitä puhua nyt tähän vielä putkeen. No puhu. Paknappi on siis semmoinen, no, siitäkin, itse asiassa mä laitan siitäkin linkin vaikka sinne, koska mä en osaa sitä kunnolla selittää, mutta se on just semmoinen nappi, mikä laitetaan samaan kohtaan katetri kyllä, tuohon ihon alle. Se ei näy sieltä, mutta se tuntuu. Ja se on siinä tavalla parempi kuin katetri, koska sä voit mennä saunaan uimaan yömmäs, mutta joka kerta, kun sieltä halutaan ottaa verta tai jotain, niin sun pitää siis semmoinen aika pitkä piikki pistää siis suoraan tuosta rinnan läpi. Se kuulostaa aivan karselta niin kuin ajatukselta, mutta se sattui vähemmän kuin verikoe, koska se oli niin siinä pinnalla, että se iho ei ollut mikään, kyllä se tosi paljon riipas, mutta sitten se pois ottaminen sattui enemmän, koska sitä pitää pitää niin kiinni sitä paknappia, ettei se liikahda siellä, että se pitää niin kuin tosi varovasti ottaa pois. Mutta joka tapauksessa se oli silleen erillään, että sä et pystynyt kummiskaan samoin yhtä nopeasti laittamaan tai ottamaan sen kautta asioita. Mutta kyllä se silleen helpotti, mutta se jatkuva pistäminen ja muuta, niin siinä alkoi vähän miettiä sitten silleen, että kyllä se katetri on ehkä vähän kivempi. Niin, ja katetrin kanssa me pystyttiin käymään Hyvinkään sairaalassa ottaa verikokeita tai hakemassa verituotteita. Niin. Mutta sitten kun se tuli se paknappi, niin sitä sai sitten käsitellä vaan tuolla lastensairaalassa. Ja tuntuu muutenkin, että kaikki pitää tehdä lastensairaalassa, kun ei tuntuu, että missään muualla ei pystynyt tekemään yhtään mitään. Aina pitää ajaa Helsinkiin tekemään kaikki asiat. Niin. No, mutta toi oli ainakin sellainen, että se piti, sitä varten piti mennä, niin sekin on tietysti silleen vähän rasite. No joo, kyllähän se näin on. Mutta joo, no siinä on puolensa ja puolensa tuossa. Mutta joo, sä laitetaan varmaan sekin linkki sitten, niin joo, voi tarkemmin katsoa, yes. Katsoa sitten tuota siitä ja näin. Sittenhän meillä oli kaikki katetriin niitä puhdistusvälineitä sitten. Haluatko kertoa niistä enemmän, mitä kaikkea siihen tarvisi? Niin, ne mitä siihen katetrin hoitoon tarvii, niin nehän, oli sitten, nehän sai niinku hoitotarvikejakelusta. Mm-hmm. Ne kaikki tarvikkeet, että niitä ei tarvinnut niinku itse. Saatiinhan me tuolta lastensairaalastakin jotain tavaroita. Niin, aina vähän voi saada mukaan niin, siihen kyllä. Alkuun sitten, ennen kuin ehtii, koska siinä aina menee aikansa, kun ne tilataan sieltä hoitotarvikejakelusta. Niin sieltä tuli sitten niitä tarvikkeita, kaikki mitä siihen tarvii, niitä putsaus. Apteekista muuten haettiin kyllä se desinfiointiaine siihen. Virtu, joo. Kyllä. Joo, se siihen saa erikseen reseptin. Joo, niin olikin. Joo. Sitä ei saa ihan noin vaan ostettua. Siinä tarvii niitä sellaisia lappuja, millä pyyhittiin. Ja keittosuolaa ja sitten tarvii myös lukkoaineen, eli hepariini. Oli meillä ainakin alussa käytössä. Se on se, että mikä NS lukitsee sen, että sieltä ei niin kuin. Niin, jos itse huuhtelee sen, niin silloin tarvii hepariini ja keittosuolaa, mutta mehän ei huuhdeltu silloin. Niin, mutta sitten tarviihan sitä, jos se ottaa pois siis jostain, jos sä et ole missään kiinni, niin se pitää hepariini laittaa joka tapauksessa. Että se, siis se menee muuten lukkoon. Tai sieltä niin se voi jotenkin, en mä tiedä, mutta joka tapauksessa pitää laittaa se lukkoaine sinne. Meidän ei tarvinnut sitä tehdä silloin alussa. Ei alussa, ei onneksi. Se tehtiin aina sairaalassa. Niin, niin sitä varten sai hoitotarvikejakelusta sitten niitä, että niitä ei tarvinnut sitten itse ostaa, paitsi just se desinfiointi. Joo, kyllä. Joo, näin. Virdu niin sanotusti. Se piti hommata. Joo. Oliko meillä tähän nyt jotakin? No, saa, en mä tiedä. Siinähän voit jotta sinä höpöttää. Niin. No, mutta mehän voitaisiin nyt, mulle ei nyt tästä aiheesta just ole enempään. Ei taas, mutta sitten kun tämä loppuu, niin sitten todennäköisesti on taas jotain. Niin, tulee mieleen, että mitä kaikki olisi pitänyt puhua. No, mutta sitten me voidaan vaikka tehdä joku nopea bonusjakso. Ihan sama, en mä tiedä, mutta joka tapauksessa saatte siitä linkin kautta enemmän tietoa vähän järkevimmiltä lähteiltä näistä asioista. Ja pistäkää todella mielellään kysymyksiä, koska se helpottaa meitä myös vastaamaan johonkin asioihin, mikä on unohtunut. Jos on jotain kysyttävää, niin rohkeasti voi laittaa meidän sähköpostiin leukemiakskolanpodcast@gmail.com. Näkyy myös siinä profiilissa tai vaikka vastaa suoraan siitä videon tai siitä podcastin siitä vastaa osiosta. Niin, sanoitko sä jo, että kannattaa laittaa ne ilmoitukset? Joo, kannattaa seurata. Se helpottaa aika paljon teidän, te näette sitten, kun te julkaistaan ja muutenkin. Helpottaa meidän näkyvyyttä sitten ja
Mä voisin nopeasti vastata tässä kysymykseen, mikä oli tullut tuohon bonusjaksoon matkustamisesta. Tämä nyt ei käytännössä liity, mutta kysyttiin, että kumman kanssa olen matkustanut enemmän, äidin vai isän? Ja tultiin siihen lopputulokseen, että äidin kanssa tuon Riikan reissun jälkeen se ylittyi yhdellä. Eli isän kanssa olen käynyt Turkissa, Kreikassa, no totta kai nyt Ruotsi, Viro. Ja se on siinä. Äidin kanssa olen käynyt Prahassa, Riikassa, Kreikassa, Ruotsissa, Virossa. Niin. Eli yksi enemmän. Mm. Eli iskä nappaa kiinni. Niin. Näin. Joo, mutta hei, niin. Mut kiitos kaikille, ketkä nyt seuraatte ja olette antanut arvosteluja. Ja sitten, no sä sanoitkin jo noin yhteystiedot. Ja... ei mitään, hei. Oikein ihanaa joulua kaikille. Ja... hyvää joulua, olkaa kiltisti, saakaa ihania lahjoja, syökää hyvin, pitäkää perheestä huolta ja pysykää varsinkin terveinä. Joo. Ei muuta. Kuullaan ensi vuonna. Ei siinä sitten. Moi. Hei hei.